Morjesta! Sillu Kympilä terveisiä ja kauppakassivideoita. Näin tällä 2017 tammikuudella, kun heti pitää vetää semmoiset ekstrat. Ja teille kaikille terveisiä, kun katselette ja kyttäätte siellä. Joo, lähdetään tästä näin, niin tällä kertaa. Tällä kertaa katsotaan, mitä täällä kaapissa niin löytyy. Täällä löytyy kaljaa ja vanhaa silliä. No, vanilin kebappia. Lähdetään tästä näin tämmöisenä. Atria jauhelihan pizzaa, kun mä huomasin, että on helvetin paljon halvempaa. 67 senttiä. Kun se toinen maksaa 99 senttiä, saatana, ja köyhää paskaa. Jauheliha. Siitä tämmönen kreikkalainen pizza, aivan sama hintainen. Vittu kun kuului kauheen nälkä, mä tässä kattelin leffaa. Jumalauta, mä ajattelin, että nyt jotain tai hiukopala ottaa vähän helvetin nopeasti. Sitten olisi Metwurtsi pizza, sama hintainen. Sitten olisi lihamakaronin laatikkoa, Atria. Totta kai. Sitten olisi lihakeittoa. Lihakeittoa. Vittu, joku painaa tuolla jalalla. 220 volttia jalan alla. Vittu, kauhea 16 amperin satana kaapeli menee. Nilkkaa turpoa. Sitten mä oon suolasta tosissaan, niin parilla tulikeppiä, eli telikuppia. Telikuppi. Ja siskon makkarakeitto, ei ole koskaan perkele maistanut. Mitä on? Ja onko se? En pivisti sanoa mitään. Jumalauta. Aloittaisiko näin? Pikkuprinssi. Ja on kyllä saatana rasvasia, jumalauta. Mä en näitä kyllä aloita. Helvetin monen nälkä muuten on. Huomenna voitais testata Amerikan pekonia. En oo koskaan vetässy. Katsotaan mitä siitä tulee. Riesitulotinkin on muuten taas vähän epäkunnossa. Tää on kun saattaa tämmönen niinku, tarvitsis niinku kärpisiä tappaa. Sitten on tämmönen saatana pitkästä aikaa, mutta tätä mä oon koistanut. Riistaryyneli saatana. On muuten niin mustaat. Mustaa. Ei mitään. Sitten olisi aseman möttönen. Mösönen mättönen. Kahdella nakilla vittu. Arva kuka nää keksi muuten aikoinaan. Saatte muuten arvailla. Kuka tilasi aina lihapiirakka kahdella nakkilla, kun sitä listassa ei ollut. Sitten se tuli kaikkiin listoihin. Kumma juttu. Ja sitten välillä otettiin 4 makkaraa. Oliko se Eevan grilli saatana, voisiko olla? Kapanossin juustoa. Sitten noista on Leetwurstia. Totta kai valkosipulilla. Valkosipulia. Ei olla valkosipulia. Mun kaappio täyttyy ruuasta. Tietenkin tässä on tietenkin parit janojuovat. Tästä näin, niin kyllä siinä mitään. Putkarilta terveisiä. Alekokki. Koliakki. Tuohon upsin päälle hienosti. Joo! Putkarilla hienot pommit. Täytyy pitää tätä ensi vuonna. Vähän rajummalla tavalla. 2011 kannattaa katsoa jo videoita. Uusi vuosi. Sieltä päin. Joo, ei mulla taas tässä muuta. Olutta naamioon. Kauppakassi video. Kuit.